Tervetuloa Lankaviimon neule-podcastiin. Yleensä mä juttelen täällä mun omista neuleista, mutta tänään mulla on esittelyssä Sari Nordlundin uusin neulekirja Softly, ajattomia neuleita. Ja sitten jakson loppuosassa mulla on asiaa myös yhteisneulonnasta. Jäähän kuulolle. Tämän Softly-kirjan kustantajana toimii Cozy Publishing, ja mä oon saanut tämän kirjakappaleen Cozylta arvostelukappaleeksi teille näytettäväksi. Ja mä ajattelinkin, että mä voisin näyttää tästä mun lempparineuleita, ja sitten mä oon osallistunut tämän kirjan testineulontaan myös. Mä voisin näyttää sen topin, ja sitten mitä mulla on tästä jo puikoilla. Tää kirja on tosiaan Sarin toinen neulekirja, ja tää on inspiroitunut antiikin ajan muusista. Nämä kirjan neuleet onkin nimetty eri muusien mukaan. Ja tämän kirjan kuvat on otettu Pariisissa. Kirja pitää sisällään 22 ihanaa neuleohjetta, ja siellä on kattava kavalkaadi puseroita, neuletakkeja ja asusteita. Lähdetään käymään läpi, mitä mä täältä neille näytän. Mun oikeastaan yksi lempparijutuista tässä kirjassa on tää kuvallinen sisällysluettelo. Eli alussa oleva sisällysluettelo on tuotu kuviin esitetty. Ja tää on mun mielestä tosi kiva yksityiskohta ihan senkin takia, että antiikin muusat ei ole mulle semmonen hirveän tuttu juttu välttämättä, ja ne nimet on sen verran monimutkaiset, niin ei meinaa ainakaan mun päähän jäädä ihan ekalla lukemalla. Joten tässä on kiva katsoa sitä kirjan kokonaisuutta ja sit löytää helpommin noi ohjeet kuin pelkästään ehkä nimien perusteella. Mä oon katsonut Sarin englanninkieliset YouTube-jaksot tästä kirjasta. Niitä on muutama, olisiko 3 kappaletta, joissa hän esittelee nämä kirjan neuleet osissa. Ja mä myös perustan osan kertomastani hänen videoihinsa. Ja hän on kertonut niissä, että hän on halunnut tästä kirjasta sellaisen artbook-maisen. Eli kaunista sisältöä, semmoista rentoa tunnelmaa ja paljon kuvia, jotka ei aina välttämättä ole pelkästään niitä neulekuvia. Eli täällä on tuotu ihanasti myös Pariisin arkkitehtuuria ja sitten tällaisia ihan erilaisia yksityiskohtia esiin. Ja joissakin kuvissa mun mielestä kaikki kuvat tai kaikki neuleet tulee kyllä hyvin esille, mutta ne ei ole kaikkien kuvien niin kuin pää. Tai kaikkien kuvien ei ole tarkoituskaan olla tuotekuvia, vaan joskus se neule voi olla myös hyvin sivuroolissa sitä kuvaa. Että on tällaisia yksityiskohtakuvia, missä esimerkiksi tästä neuletakista näkyy tosi kauniisti toi niskan yksityiskohtapalmikko. Ja sitten on ihan tällaisia tunnelmakuvia, jossa sitä neuletakista ei oikeastaan näy yhtään mitään. Mutta tää luo semmoista kivaa tunnelmaa, vähän niin kuin pääsis matkalle Pariisiin. Ja kirjan rakenteesta muutenkin kirjan ohjeet on tässä alkuosassa, mutta kaaviot on jätetty tänne kirjan loppuosaan. Eli varmaankin lähes jokaisessa ohjeessa on jonkinlainen kaavio, palmikko, pitsi tai kirjaneule. Joten varmaan jokaisessa ohjeessa käännytään myös tänne kirjan loppuosaan, jossa on sitten yksityiskohtaiset ohjeet, kaaviot. Ohje on tässä alkuosassa, mutta loppuosassa on kaaviot. Ja se on taas, nyt kun mä oon jo neulonut osaa näistä ohjeista, niin mä oon huomannut sen vähän sellaiseksi käytön kannalta haastavammaksi. Eli varsinkin kun täällä ei ole esimerkiksi kuin yksin kirjanmerkkinauha, joten sä tarvitset toisen kirjanmerkin kuitenkin sinne kaaviosivulle.
että sun pitää hypeillä 2 sivuaukeaman välillä ohjeessa ja kaaviossa. Mutta mä ymmärrän toisaalta myös sen ratkaisun, koska jos on haluttu siitä alkuosasta sellainen tarinallisempi ja selailtavampi, niin silloin on kevennetty sitä rakennetta jättämällä ne kaaviot sinne loppuun. Mutta se rakenteesta. Mä pääsin testineulomaan tähän kirjaan tämän mun päällä olevan topin. Eli tää on Sefissa-toppi. Mä laitan tähän kuvan mun päällä olevasta versiosta. Ja mun versio on neulottu Novitan Woollywoodista, eli DK-vahvuisesta yksinkertaisella langalla. Tää kirjan ohjeessa neulotaan 2 fingering vahvusta yhtä aikaa tai korvattaessa DK-vahvuisella langalla. Ja tää on täällä kirjassa tämän näköinen toppi. Tää on tosi yksinkertainen tällainen perustoppi, jossa yksityiskohtana oikeastaan on noin takaosan lyhennetyt kerrokset. Oikeastaan tosta kuvasta näkyykin ne kivasti. Eli tuolta näkyy toi takaosa on hiukkasen etuosaa pidempi. Niin se vähän lisää sitä semmoista mukavuutta siihen, että selkä ei vilku, vaikka toppi onkin aika lyhyen mallinen. Mä pääsin testineulomaan tosiaan tän ja pystyn tän nyt näyttämään, kun kirja on julkaistu. Ja mä uskon, että mä neulon näitä kyllä lisää. Tää on tämmönen tosi kiva perustoppi ja nyt pääsen tätä myös käyttää sitten ihan käyttöön. Kaikkinensa kirjan neuleet tavoittelee juuri sitä semmoista ajatonta ilmettä, niin kuin nimestä saattaa päätellä. Eli mun mielestä tää on aika taattua laatua Sarilta, että kirjan neuletekniikat on tosi moderneja ja paljon neuleista neulotaan ylhäältä alaspäin ja yhtenä kappaleena, joka on taas neulojalle, tällaiselle nykyneulojalle ehkä semmoinen ehkä jopa odotusarvo. Ja neulemallit on aika klassisia, mutta sitten taas jokaisessa on jotakin omaa twistiä. Että tää oikeastaan tämä Sefissa-toppi ja sitten kirjan Cleo-paita on ehkä ainoat sellaiset tosi basic, klassiset, hyvin yksinkertaiset neuleet, siis ilman mitään erityisiä yksityiskohtia. Kaikissa muissa on joku pieni twisti tai joku pieni sellainen kaunis yksityiskohta, jotka tekee niistä tosi sit kuitenkin tietyllä tavalla tosi persoonallisia neuleita. Et mun mielestä tää ajattomia neuleita on hyvä tiivistelmä tälle kirjalle. Ne on klassisia, mutta niissä on sitä Sarin kädenjälkeä tosi kivasti esillä. Mä voisin näyttää nyt sen Cleon. Se on yksi mun lemppareista kyllä ja sen varmaan jossain vaiheessa lähteekin puikoille, kun vaan keksin langan. Eli tää on tosi tällainen perus pudotetuilla olkapäillä oleva villapaita. Täällä ylhäällä menee lisäysjono, ilmeisestikin tuo sauma tuolla ja sitten on pudotetut olkapäät. Näkyisikö tuolla? Ei näy kaulusta, eli toi on tommonen puolipoolokaulus pitkällä ripillä. Tai pitkähköllä ripillä. Tuolla näkyy jokaista kaulusta. Ja tää on esimerkiksi Sport Plus Lace vahvuudella. Ja tästä on kiva toi tommonen meleerattu pinta. Pinta tulee, kun on erisävyiset noin langat. Ja nämä on ne varmaan kirjan simppeleimmät neuleet, mä luulen.
Näissä ei ole mitään semmosia erityisiä yksityiskohtia. Mutta ehkä mun ehdottomasti lempparein, joka on myös mulla jo puikoilla, on sit tää Asopo-neuletakki. Tästä on tässä kirjassa 2 vaihtoehtoa, tai 2 eri versiota. On tällainen pitkä aamutakkimainen taskullinen ja vyöllinen versio. Sekä sitten tämmönen lyhyt versio, jossa ei ole taskuja eikä sitä vyötä, mutta noi hihan palmikot kuitenkin on. Tää on vähän semmonen bomber jacket -tyyppinen malli, niin kuin näin lyhyenä. Mä näytän tuolta vielä vähän yksityiskohtaa noista taskusta. Siinä on palmikko tuossa taskussa sekä noissa hihoissa. Ja tää on mulla jo puikoilla. Mä voin näyttää sen tässä välissä. Eli tässä tää rakenne on oikeastaan se semmonen niin kuin... Mä voin näyttää tätä rakennetta niin kuin tästä neuleesta juuri se, että miten tietyllä tavalla mä tykkään näistä niin kuin Sarin tavasta rakentaa nämä neuleet. Eli tää on mun Asopo-neuleen alku. Tää aloitettiin täältä keskeltä. Mulla on tuolla turkkilainen aloitus. Ja siinä näkyy pikkuinen sauma. Mä tein siis aloituksen omalla tavallani, josta varmaankin johtuu toi pieni jälki tuolla. Sitten neulotaan toiseen suuntaan ja toiseen suuntaan kauluksen alku. Poimitaan täältä sivusta silmukat ja tehdään lisäyksiä hartialinjaan. Tää ei tule tuohon hartian päälle, vaan tää sauma tulee tänne hartian taakse. Ja sen jälkeen tehdään sitten toi hihansuun korkeutta suorana. Sen jälkeen tästä poimitaan silmukat tästä linjasta ja neulotaan etukappaleet. Ilmeisestikin neulotaan sitten samalla myös noi kauluksen silmukat sitten eteenpäin. Ja päästään tekemään sitten sitä itse neuletakkiosiota. Mutta tää rakenne on tosi kiva. Ja semmoinen hiukan erilainen. Et Sari sanoi jossakin jaksossa, että ohjeet on kirjoitettu läpikotaisin. Ja kun sä neulot sen ohjeen mukaisesti, miettimättä sen enempää, niin sä saat sen lopputuloksen, mitä on tarkoitettu. Ja tämän neuleen kohdalla mä allekirjoitan sen, eli mua hämmensi. Siis neuleohje on todella selkeä, mutta koska mä en ihan heti ymmärtänyt tätä rakennetta, niin mua meinasi vähän hämmentää, että mitä mä oon tekemässä. Mutta koska mä seurasin ohjetta ihan neule silmukka silmukalta, niin tää rakenne avautui hyvinkin nopeasti sitten, että miten tää tästä rakentuu. Itse asiassa lankana mulla on Aran vahvuinen lanka. Ohjeen lanka on Worsted vahvuinen. Mulla on hiukkasen paksumpi lanka, mutta teen kuitenkin ohjeen mukaisilla puikoilla. Ja tää on My Home Living, tällaista perussukkalankaa, 7 veikan vahvusta veroista, mitä saa Citymarketeista. Niin tällaisen langan otin testiin nyt tätä neuletakkia varten. Tää on täällä mulla ensimmäinen neule tästä kirjasta. Ja ihan siis tää vaikuttaa mun semmoselle ehkä favoritille tässä kirjassa. No sitten, mitä muuta mulla on puikoilla tästä kirjasta? Mulla on sukat. Tällaiset, joiden nimeä en todellakaan osaa lausua. Telksinoe sukat. Tällaiset palmikkosukat. Nämä on
vähän tollaset pidempivartiset ja noissa on tommonen aika yksinkertainen palmikko. Tää on 4 silmukan käännöllä, eli 2 käännetään aina kahta vasten palmikkoa. Ja nämä on sellaiset jonkin verran tarkkuutta vaativat. Tää palmikon täytyy vaan seurata kaaviota. Ei muuten mitenkään niinku ranskalaisella. Näytänkö mä tuolta? Ranskalaisella kantapäällä olevat kauniit palmikkosukat. Ja ohjelankana näihin on Aaran Aatos, joka on DK-vahvunen sukkalanka. Mutta mulla on täällä ensimmäinen sukka tekeillään ja mulla on lankana Regian Tweed Six Ply sukkalanka. Ja mä oon nyt tässä sukassa menossa semmosessa kohti, kun mä oon tehnyt noi kiilakavennukset, kantapää- ja kiilakavennukset. Ja varren. Nää siis neulotaan varresta varpaisiin. Ja näissä toistuu tollanen vähän epäsymmetrinen, mutta kuitenkin selkeä palmikkokuvio. Etu- ja takaosassa ne on niinku, sit pohjassa ei enää tietenkään jatku, mutta varren etu- ja takaosassa ne on identtiset ja sitten se jatkuu tuolla jalkapöydällä. Tää on ensimmäinen sukka tästä. Tästä näin, niin tämmöiset neuleet on mulla puikoilla tästä kirjasta. Ja tähän mennessä ohjeet on ollut tosiaan selkeitä. Ja mun mielestä ei ole niin kuin tarvinnut. Joskus kirjoihin lyhennetään ohjeita, kun itse neuloo paljon PDF-ohjeista, joita ostaa niin kuin erikseen. Niin mä tiedän sen, että painoteknisistä syistä joskus kirjoihin lyhennetään ohjeita, että ne sivumäärät pysyy painotuotannollisesti järkevänä. Joten tässä kirjassa mä en ole sellaista huomannut. Nämä ohjeet on selkeitä, yksityiskohtaisia ja esimerkiksi ne kaavioruudukot on mun mielestä ihan tarpeeksi isolla. Siellä on muutama isompi koko selän tai koko hihan kaavio, joissa on hiukan pienemmällä se ruudukkokoko, mutta ne on oikein selkeitä ja semmosia kuitenkin se neulojalle ystävällisiä tehtäviä. No sit yksi sellainen neule, mitä mä haluan näyttää, niin on Antiope. Tää on tosi kaunis ja yksityiskohtainen palmikkoneule. Ja tuolta tuossa. Eli tällainen palmikkoneule. Tää on varmasti työläs, mutta mä jotenkin kuitenkin haluaisin toivoa, että mä jaksasin joskus tällaiseen projektiin ryhtyä. Tässä on DK-vahvunen Sandnesin Double Sunday lanka. Ja tuolla on toinen kuva, mistä näkyy aika hyvin yksityiskohtaisuutta. Tää on siis läpeensä palmikkoneuletta. Tää on tosi kaunis tästä kirjasta. Toinen superkaunis ja hiukan ehkä haastavampi neule on Calliope. Tää on taas sitten kaarroke, kun toi Antiope on raakalan ja palmikoita täynnä, niin Calliope on sitten
kaarroke. Itse asiassa tää on toi kansikuvan kaarroke. Kaarrokeneule ja täynnä pitsiä. Tai ei aivan täynnä, mutta kaarroke on täynnä pitsiä. Tää on super kaunis. Ja jotenkin tässä niinku personoituu tässä neuleessa jotenkin se Sarin kädenjälki, että tää on jotenkin niin taattua sarja, että semmonen niinku klassinen hänen tyylilleen, neulesuunnittelutyylilleen. Ja no hei, sitten on yksi sellainen todella hauska huivi. Arkhee. Arkhee huivi on siitä hauska, että tää rakenne on mun mielestä tosi ehkä jopa oivaltava. Eli kun mä näytän täältä. Aika tommonen klassinen kaulahuivi palmikoilla. Mutta tässä rakenteessa on juju. Seuraavalta sivulta. Oho. Siinä onkin tommonen kaulus. Tai rippi tai, no joo, kaulus. Vähän kaulurimainen. Kaulurimainen rakenne. Eli siinä on tuo kaulus, jonka voi pukea päällensä. Ja sitten on edessä ja takana tommoset kaulahuivin liehukkeet, jotka voi sitten kääriä itsensä ympärille. Tai kaulansa ympärille. Niin se varmasti pysyy päällä. Ja lämmittää varmasti tuossa kaulalla. Mutta sitten ne liehukkeet voi niin kuin, taittaa monellakin tavalla silleen rennosti roikkumaan tai sitten hyvinkin tiukkaan sitten ympärille lämmittämään. Toi on hauska ja tän nimi oli Arkhee. Ja tässä on lankana Dererum Naturan Robinson eli DK vahvunen lanka. Kirjassa on myös 3 pipoa, joista mä haluan näyttää ton Nete-pipon. Tää on tällainen palmikkopipo tupsulla. Ja tää on mun mielestä tosi kaunis myös. Tuossa näkyy oikeastaan tuo mallikin tosi selkeästi. Tää on Nete-pipo. Ja tässä lankana on fingering plus lace vahvuiset langat. Varmaankin voisi neuloa myös DK-vahvuudella, yksinkertaisella langalla. Hei, sit mä haluan näyttää seuraavaksi Neilo neulettakin, joka on myös yksityiskohtaisuudessaan aivan upea. Tää on myös täysin palmikkoa ja tällainen tosi klassisen mallinen leveällä nappinauhalla tai nappilistalla ja pyöreällä pääntiellä. Vähän semmonen mallissa on jotakin semmoista Coco Chanel-maista, mutta sitten taas toi palmikkoneule on vähän erityyppistä twistiä siinä. Ja sitten vähän kesäisempää. Tämän Sefissotopin lisäksi täällä on tällainen Akhelois toppi. Eli tällainen tank top
mallinen palmikkotoppi. Tää on myös ympäriinsä palmikkoa ja tommonen aika kapea tuolta pieni pääntie ja kapea yläosa ja sit hyvin tommonen tarkasti istuva malli. Voi olla jopa negatiivista iissiä, siis niin kuin negatiivista väljyyttä tuossa mitoituksessa. Mut siinä oli niinku aika laidasta laitaan näitä ohjeita. Eli kirja sisältää paljon sellaisia juuri ne, mitkä näytin, tosi yksinkertaiset neuleet. Ja sitten on paljon runsaasti näitä tällaisia yksityiskohtaisempia ja koristellumpia neuleohjeita. Mä haluan näyttää vielä ton kirjan ainoan kirjoneuleen. Tritone villapaidan. Tää on aika klassinen islantilainen villapaita. Oho. Karke villapaita. Ja tää oli itse asiassa mallissakin neulottu LED-lopista. Mutta ehkä sen poikkeuksen tähän tuo tää ympäristö ja tää kirjan kokonaisuus, missä tää on tuotu esiin. Eli ei ole semmonen eräilyyhteys eikä muu, vaan tää on tuotu esiin tuolla Pariisin kaduilla ja paljettihameeseen yhdistettynä. Niin tässä on kivaa tää tämmönen kontrastipinta siihen, että miten vois pukea myös niitä omia islantilaisneuleita, joita löytyy jo ehkä kaapista. Mutta siinä oli tosiaan semmonen niinku väläytys kirjan malleista, joihin mä oon tykästynyt ja mitkä on niinku semmosia tätä kirjaa kuvaavia tosiaan neuleita, että on niitä yksinkertaisia ja tosi minimalistisia neuleita, mutta on myös niitä yksityiskohtaisia ja semmosia haastavia neuleita. Ja värimaailmahan tässä kirjassa on tosi neutraali. Nämä lähes kaikki on jotakin luonnon valkoisia, harmaita peikejä. Toi Tritone, toi kirjoneule oli itse asiassa ainut tumma neule edes täältä. Yksi pipo on sitten toi tommonen hyvin tumma. Mut mun mielestä tällä voi niin kun, tää on semmonen pohja näille. Näistä on haluttu luoda yhtenäinen kokonaisuus ja tämmönen niin kun juuri se ajattomuus edellä. Mutta näihin voi tuoda sitä omaa persoonaa niillä värivalinnoilla ja niillä lankavalinnoilla. Että tässä jonkun verran oli sitä mohair-yhdistelyä, joka nyt on aika trendikästä. Mutta täällä on tuotu myös niitä vaihtoehtoisia lankavaihtoehtoja esiin. Että sen mohairin voi korvata, jos on yhdistetty fingering-vahvuiseen lankaan, niin esimerkiksi sillä DK-vahvuudella, jolloin sen pörrön voi jättää pois sieltä. Tai muuta semmosia niinku vaihtoehtoisia ajatuksia niihin neuleisiin. Joten kokonaisuutenaan todellakin toiveet lunastava kirja ja semmoinen yhtenäinen kokonaisuus. Ja allekirjoitan juuri sen ajattomuuden, että tulen neulomaan tästä varmasti useamman neuleen ja käyttämään niitä. Että Sari on mestari mallien ja tämän istuvuuden kanssa esimerkiksi, että mä tykkään paljon Sarin ohjeista ihan sen mitoituksen ja istuvuuden takia. Ja sitten nuo ohjeet on kirjoitettu niin hyvin auki, että luotat vaan ohjeeseen ja neulot sen mukaan, mitä se sanoo. Mut kiitos Kousille kirjasta ja Sarille eritoten. Isot kiitokset upeasta kirjasta.
No sit, siitä yhteisneulonnasta. Mä oon inspiroitunut nyt semmosista arjen luottoneuleista. Ja mä ajattelin kysyä, että haluatteko te lähteä mun kanssa messiin yhteisneulontaan, jonka teemana voisi olla luottoneulekal. Eli semmosia arjen luottoneuleita. Se voi olla joku tuttu ohje, minkä sä oot neulonnut jo sadasti, mutta sä tiedät, että se on niin kuin ihan luotto. Tai se voi olla joku sellainen ihan basic vaate, minkä sä ajattelet, että se pelastaa sun arjen. Että se voi olla se joka paikan villatakki tai se voi olla se peruspipo, joka pelastaa huonon hiuspäivän. Ihan sellaisia, niin kuin, että mitkä sä ajattelet sun tyyliin sopiviksi semmosiksi luottoneuleiksi ja arjen pelastajiksi. Vaatekaapin kulmakiviksi niin sanotusti. Niin kiinnostaisiko lähteä mukaan? Mä tuolla Instan puolella jo huutelin tästä eilen, kyselin vähän kiinnostusta ja se sai kannatusta alleen, niin mä ajattelin, että sellainen järjestetään. Me voitaisiin aloittaa tuossa, mä ajattelin siis tänään on perjantai 3. päivä 11. Niin aloitetaanko virallisesti huomenna? Huomenna 4. päivä ja yhteisneuvonta voisi jatkua sinne huhtikuun loppuun. Niin me saataisiin semmonen niin kuin melkein 6 kuukautta. Huhtikuun loppuun. Laitetaan silleen. Niin keksitään tähän nyt matkan varrelle jotakin arvontaa ja sitten loppuun jotakin arvontajuttua. Ja siis Instan puolella on ajatus osallistua. Katsotaan saahanko YouTuben puolelle sit myös mahdollisesti vaikka jotakin kommenttiarvontaa tai muuta, mutta Instaan ainakin näin lähtökohtaisesti käyttämällä hashtagia luottoneulekal voisi olla sitten, tai voit osallistua tähän yhteisneulontaan ja postaamalla feediin kuvia. Jos tarinoissa käyttää, niin ne on sen vuorokauden näkyvissä ja sen jälkeen ne poistuu. Mutta feed-julkaisuja, sinne seinälle meneviä julkaisuja, niin niihin käyttäkää sellaista tunnistetta. Ja siis tää on rento ja vapaa yhteisneulonta. Vipit, ufot, kaikki keskeneräiset kaapista kaivetut, ei kun tervetuloa mukaan. Ja ihan semmonen niinku oma ajatus siitä, että onko ne lapaset, ne luottoneuleet, tai onko se villatakki, tai se paras lemppari villapaitaohje, mikä niin kun haluat neuloa sen 15 kerran, niin ihan sun tyyliin sopiva. Ja mä haluan semmoisen matalan kynnyksen yhteisneulonnan, mihin kaikki voi osallistua millä tahansa neuleella, minkä itse kokee semmoiseksi luottoneuleeksi. Niin semmoiset ajatukset mulla on siitä. Jätä kommenttia alas, että mitä mieltä, lähetkö mukaan. Ja saa jättää muutakin kommenttia, että mitä tykkäsitte tuosta Sarin kirjasta tai ootteko neulomassa siitä jotakin. Siitä jo jotakin. Ja mä oon lähdössä Tampereen kädentaitomessuille. Ne on nyt tossa parin viikon päästä. Mä sain vielä järkkäiltyä majoituksenkin, niin mä oon perjantaina messuilla. Ja sitten lauantaina tuun kotia junaille, niin perjantaina voi nähdä myös Tampereen messuilla minut. Tuun käsen hihasta, jos näet. Ja ilmeisesti Neulennurkka toteutuu messuilla, joten siellä ainakin pyrin käymään. Tulkaa moikkaamaan myös sinne, jos ootte huudeilla. Mutta oli kiva taas höpötellä ja kertoa. Lähtekää messiin yhteisneulontaan ja tutustukaa tuohon Sarin kirjaan.
neulonnan täyteistä marraskuuta teille. Moi moi!